Puhutaanpa hetki Helsinkiä riivaavasta ongelmasta. Kaupunki nimittäin lamaantuu kylminä kuukausina, kun ulkona puistoissa ei tarkene hengailla. Toi on iso ongelma, mutta onneksi mulla on siihen ratkaisu. Ja tää video kertoo siitä. Kaupungissa on nimittäin todella paljon kuollutta tilaa. Siis esimerkiksi Hakaniemen metroasema on siitä hyvä esimerkki. Siellä on valtavasti lämmintä, kuivaa, julkista kaupunkilaisten rahoittamaa tilaa, mikä on ihan vajaa käytössä. Soveltuisiko se hengailua varten? Mä ja mun kaverit haluttiin kokeilla puiston perustamista sinne eräänä viikonloppuiltana. Vähän jännittää, vaikka mä tiedän, että me ei olla tekemässä mitään pahaa. Me pakattiin mukaan tekonurtsia, huopia, taittotuoleja ja päivänvarjo. Sitten me asetuttiin alas oleskelemaan. Me ehdittiin just levittää piknikviltti nurkkaa ja avata pizzalaatikot, kun järjestyksenvalvoja tuli kysymään, mitä me oikein oltiin tekemässä. Teillä on lupa tähän? Ei oo kysytty. Me vaan hengaillaan. Joo, no tää ei oo hengailupaikka. Nyt kamat kasaa ja menoksi. Miks täällä ei saa? Tästä mennään metroon ja lähdetään pois. Ei tää oo hengailupaikka. Mä soitin vielä HKL:n palvelunumeroon ja yritin saada poikkeusluvan, mutta tuloksetta. Me ei mitenkään niinku juoda alkoholia tai mitään, niin kuin soiteta kovalla musiikkia tai mitenkään sillä niin kuin häiritä muita, me vaan istutaan tämmöisessä kulmauksessa. Joo, mutta jos sä kuvittelet, että joka kulmauksessa istuisi joku, niin meitä se näyttäisi. Eikö se olisi kivaa? Ja piristäisi no. Kaupunkikuvaa? Mutta ilman lupaa ei niin kuin mikään toiminta ole sallittua. Ilman lupaa ei ole mikään toiminta sallittua. Muutenkin vastaanotto oli nihkeä. Sehän on niin kuin joku pakolaisleiri. Pakolaisleiri? Ei. Aa. Ulkona on ulko, sisällä on sisällä. Okei. Mutta me ei luovutettu. Pormestari Jan Vapaavuori nimittäin toivoi helmikuun Imagessa, että kaupunkilaiset ottaisi spontaanisti kaupunkiaan haltuun. Hän oli fiiliksissä sompasaunan ja ravintolapäivän kaltaisesta kaupunkilaislähtöisestä kaupunkikulttuurista, joka on tuonut Helsingille kiitettävästi kansainvälistä mainetta. Ja nyt tässä oli kyse juurikin siitä, kaupunkilaisten toimeen tarttumisesta. Oli siis aika ottaa pormestariin yhteyttä. jan.vapavuori@hel.fi Pyydän lupaa kaupunkikuvan elävöittämiseen. Hei, lähestyn Yläkioskin toimittajana, mutta ennen kaikkea Helsingin ystävä. Haluaisin pyytää pormestarin apua erääseen kohtaamaani ongelmaan. Me kaikki haluamme Helsingin parasta ja minun intohimoni on toteuttaa sitä ruohonjuuritasolla. Odotan mielenkiinnolla vastausta. Parhain terveisin, Jaakko Keso. Seuraavana päivänä mä sain vastauksen. Hyvä Jaakko Keso, kiitos viestistäsi. Ideasi on hyvä, vaikka saattaisikin kaivata hieman modifiointia. Selvitämme asiaa ja joku porukoistani on sinun yhteydessä. Ystävällisin terveisin, Jan Vapaavuori. Pormestari oli tosissaan. Metrohengailulle järjestyi lupa tulevalle lauantaille. Mä kutsuin kansalaisia paikalle Facebook-tapahtumassa, joka sai uteliaan vastaanoton. Jatkuvasti tulee ainakin tykkäyksiä, kun mä jaoin tonne lisää kaupunkia Helsinkiin ryhmään. 10:50 ja tässä Ilarin ja Juhan kanssa ollaan matkalla nyt näiden kamojen kanssa sinne Hakaniemen torille. Edelleenkään ei ole mitään hajua siitä, että paljon sille niin kuin ehkä tulee jengiä. Muutama tai sitten oikeasti paljon. En tiedä. Sitten me saavuttiin paikalle. Aluksi oli pari tyyppiä, sitten sinne tuli pari lisää ja taas joitain lisää. Ollaan tuolla yksi porukka, tässä toinen porukka. Tää niin kuin sillä tavalla on hyvä puistosimulaatio. Lopulta paikalla oli noin 50 ihmistä ja kommenteista päätellen ihmiset piti kokemastaan ja näkemästään. Siis täällä on hyvä meininki ja ihmisillä on hauskaa. Ystäviä kaikkialla ympärillä, niin vähän joutuu raskaammin pukeutua ja käyttää tämmösiä makuupusseja. Fiilistelin juuri islantilaiselle ystävälleni. Weird and bizarre, but at the same time like amazing and great idea. Mun mielestä tosi makea juttu. Vähän voisi olla enemmän tätä nurmikkoa vielä, että ihmiset uskaltaisi pysähtyä. Erityisen iloinen olin siitä, että tapahtuma paikkasi todellista tarvetta. Onko Helsingissä nuorille tarpeeksi hengailupaikkoja näin talvella? Ei mun mielestä ollenkaan. No nuorisotalot, mutta ei nekään, niinku, ei kukaan halua mennä sellaiselle. Kyllä mä ainakin niinku, pystyisin olla tälleen chillaa tällaisessa paikassa. Kahviloissakaan ei saa hengata
jos ei osta mitään. Se joku yksi kahvi maksaa helposti vitosen. Niin. Se on niinku tosi hankalaa. Porukka käyttäytyy hyvin siististi ja en minä näe tässä ainakaan mitään ihmeellistä. Se on ihan hyvä. Eihän toi puisto ehkä vielä mikään tosi mukava ollut, mutta mun mielestä se oli hyvä prototyyppikokeilu ja konkreettinen ratkaisuehdotus, joka vastasi todelliseen ongelmaan. Mä uskon, että tätä kehittämällä voisi syntyä jotain oikeasti hienoa. Kaupunkielämä on mun mielestä siksi siistiä, että täällä toisilleen tuntemattomat ihmiset kohtaa ja yhdessä luo uutta. Kun kaupunkilaisilla antaa vapauksia toimia, niin syntyy todella siistejä ilmiöitä, kuten ravintolapäivä, sompasauna tai nyt tämä. Se tekee kaupungista yhteisöllisemmän ja hauskemman paikan elää. Mä olisin todella ylpeä, jos mun kotikaupunki, Helsinki, pohjoisena pääkaupunkina keksisi ratkaisun vaikean ilmaston luomaan haasteeseen. Mutta mä oon kuitenkin vaan yksittäinen tavallinen kaupunkilainen. Eikä varmaan tää kokeilu vielä mitään oikeasti isoa muutosta tee. Tän toteuttamiseen tarvii apua. Kuka haluaa ottaa kopin?